2004 Leena ja Paavo ensiristeily Toppilassa 15.8.2004. Ja sitten me pyörähdettiin tuon asuntoon ja sieltä jatkui matka sitten kauppatorille. Käytiin siellä pikkusen hetki parkissa juhlistaa Oulun päivää, kun Alpo oli myöskin siellä Oulun päivillä. Näin se oli tässä tämä meidän reissu kauppatorille, ja niitä reissuja sitä sitten siellä tehtiin myöhemminkin kuin lukuisia kertoja. Se oli niin miellyttävä paikka. Tosin pääosin sinne päästiin vain syksyllä, koska se oli niin matala siihen aikaan. Ei ollut vielä ruopattu sitä väylää. Että tässä oli oltava hyvin tarkkana ja katsottava, että veden korkeudet oli juuri sopivat, että päästiin kulkemaan. 28.2004 ajelua Salmessa Alpon kanssa Syväsatamaan. Ja 21.8.2004 Toppila, kauppatori Toppila, mukana paluumatkalla Jussi Paakkari siinä. 2004 teimme myöskin semmoisen lounasristeilyn Varjekansalmeen, jossa me sitten Varjekansaaren laiturissa nautimme lounasta Reijo ja Laila Paakkarin kerran.